Pitäisikö tää... No joo, se loppukin se vesi. Joo. Se vaan täytti ton seuraavan alueen sen. Nyt päästään tästä taas läpi. Ah, mikäs siinä oli? Allepakko. Tää. Oho. Oho, siellä on tommonen syöjämies. Ei haittaa. Wow. Veen mukana on hyvä kato mennä, kun se ei tee fall damage. Joo. Antaa vaan mennä. Niitä läpi pitäisikö mennä? Keleen glow stickit. Näytä kun se visko ihan randomaa. Wow. Ei siinä ollut kolme, aika vähän glow stickia. Oho. Se on man internet tällä pohjalla tietysti. No ei onneksi paljon. Muutama vaan. Kolme. Laavaa. Kiva. Laava viidakko. Aina halunnut. No. Tulukkes nyt sieltä maan sisästä pois. Ai! Ne hyökkäs sunkin. Ei se haittaa. Noin. Houkuttelin ne silleen tämän. Oi. Hazardia. No on vähän näköjään tämmönen meininki. Tulee tänne sieltä. Mä lyön sinua. Noin. Täs tossa hazardois vähän se. Täällä on. Ja tää kaivaa johonkin kuopeen ja mä jättää sinne mun turhat rojut. Tarttuu mukaan kyllä yllättävän nopeasti kaikkea turhaa. Tuolla on vaikka mitään luolia. Mutta tuota, pääsikö sieltä kautta? Joo, on täällä stingereitä ja... Se on rojukuoppa. Okei. Okay. Viskahan sinne kaikki sais. Mitä minä en tarvi? Noita en tarvii. Mä en tätä tarvii mitään oikein. Hopper orea ei. Tuommosta ei tarvi, eikä tuommosta. Eikä tuommosta. Ei kyllä noita. Woodblockkeja ei tarvi. Hämähäkin seittiä. Kiitos. Noita siemeniä vois säilyttää, noista kun kumminkin tekee jotain. Noin. Annat vastalahjaksi tonne. Niin. Eiku muun glowt on ihan hyviä. Joo. Ja jungleroussit kannattaa säädä. Ja muun glow seeds, ja aika siistii. Niitä vois laittaa kasvamaan meillä, ettei olla missä. Niin vois. Pitää laittaa. Oho, käännyn ympäri. Pois. Tuo on ihan sais se. Nature's gifti. Niin. Joo, minä löysin niitä kolme. Minä oon heittänyt niitä vaikka kuin monta pois. Ei se kovin hyvä oo. Vaikka se on semmonen harvinainen ite. Olevinna. Jospa sovita, että ei kuolla. Niin. Tuo varmaan jo satuuttaa. Nyt ei oo tietenkään mitään millä blokkis. On mulla dirttiä. Pistä umpea ja kaivetaan tosta jostain läpi. Pääsiskö tästä? Mitä tää on? Vähän hasardi mutaa tässä. Huita se siitä läpi, mihin huita se täältä sitten jonnekin. X-paikkaan. No. Se on ihan randomilla, vaan tuo mutaa tippuu. Tuo on ihan kiva. Noin. Ei, se on vähän kauempana, niin... Säily. Tok. Lais tänne, mehiläinen! Tok. Kaikkea sitä löytyykin tänne. 2 kultakolikkoa, glow stickkejä, feral glow healing potionita 5. Oho, feral glow. Sen lisäät vielä siihen tota sen... Niin pitää olla. ...sen armorin kanssa, niin... Voiko se lyö nopeasti? No hirveen iso laava alas. Ei pistän sen... Obsidian skullin päälle itseasiassa. Löytyy taas tämmönen temppeli näistä. Joo. Tää on tällä kertaa ehjä. Jatkan. Kullan läpi.
tuolla arkku, näinkö nää oikein? On siellä arkku. Pitää käy kahta tsekata, no. Muutama tuhat mehilehtä tappas siinä samalla. Tää alkaa ihme. Taas jungleros. Tää taas kaikkee sais siellä. Sen verran täynnä, ettei mahu ees mitään. Mitä mulla oikein on? Oh, täällä arkussa on kultarahoja, healing potioneita, dynamiitti, band of regeneration, otetaan mulle. Stingereit. Vois ryhtyä noita healthy crystalleiden keräilijäksi, kun niitä löytyy niin paljon. Ehkä hauskin sieni safiiri hässäkkä juttu, niin koskaan tuossa. Oi oi. Ammun sinut tällä pistolilla. Tuo jätetään hengiin, tuo on hieno. Täällä on tämmönen sienipaikka täällä junglen paikassa. Tää on aika en minä halua tulla kahtamaan. Sykedeellisen näköinen. Täällä ei oo sitten vettä pohjalla. No, mä tulen tällä roopilla alas. Tässä on tyyliin safiiriä ehkä 4 miljoonaa blokkia. Onks tää muuten safiiri, että et oo timantti? On safiiri. Hienon näköinen, kun on noin paljon rautaa. Ja sitten pikkasen tatteja alla. Itse asiassa paska nyt, mulla on yksi safiiri täällä valikossa. Tee mitte. Oho! Aika iso esiintymä, en oo ennen kyllä nuista. Hassun näköinen, jätetään siihen sen nähtävyys. Joo. Mites niin. Täällä on nyt tätä sinistäkin? No eikö hauskan näköinen. Joo. Friikki ja kaikki vaan sekoottuu tänne. Sen pitää olla mutta. Voisi olla mitä tahansa muuta kuin mutta, mutta ei, se pitää olla mutta. Ahista. Niin. Siinä on helekkaristi rautaa, mutta ei oikein mitään. Täällä on taas tämmönen seinän sisällä tämmönen man eateri tuolla. Minun taktiikka mennä paikkaan, meisin vaan porra. Äsken man eaterin päälle tuli. Joo. Siellä on muuten tommonen. Can you see? Ketkö hakee? Oo! Me alaspäin vaikka. Hetkinen, okay. Se on muuten aika ison näköinen tunneli. Mäkin tulin sinne. Joo. Mä pääsisin sieltä nopeammin alas. Tästä taitaa kyllä päästä läpi. Näin. Tää kyllä iskee suht monta kertaa tää mun. Joo. Mitäs täällä on? Toinen dynamiitti. Watervalkin potion, kultakolikko, magic mirrori, hopea. En mä hopea harkkoja tarvi. Eli ei käytännössä mitään. Ei mitään ihmeellistä. Stingereitä. Niitä voi saada. Joka yö kun nappuu sammuu. Muutama näitä. Mä en ittereitä tästä. Tekee niinku päälle jotain 50 maakee melkein. 49 mulla. Joo. Niin mullakin varmaan, mutta sen verran armoria. Täällä on vielä yksi. Jösses. No. Pam. Tuo on hyvä, kun tuo ampuu noin pirusti. Joo. Pääsisiköhän tuolta eteenpäin tuolta, kun kaivelis vähän tonne oikealle. Tänne. Tossa näyttäis mielenkiintoinen tunneli olevan tuossa. Niin nimenomaan sitä just. Oho. Tää siitä kai. Oho. Eli menee johonkin tähän näin ja kaivaa tästä. Mä käyn vielä kahtoo ton yläosan, onko siellä mitään jännää. Jos siis nää on nää... Mitkä lepakot? Hornetitkin on aika ärsyttäviä. Joo. Tekee päälle 20 damakea kumminkin. 35. Joo. Ei tunnu tuo knockback edes tehovan kovin hyvin niihin. Ainakaan ei, melee-aseitte. Koska ei, ne ei mene juuri paljon mitään kauemmas, kun niitä lyö niinku meleelle.
tulee vaan selkään noin. No niin, nehän... Mut kun eri asseissa on eri knockback. Joo, niin joo. Toisista on enemmän kuin toisista. Tää vei jonnekin tää reikki. Samaan suuntaan on näkeminen. Aika helkkari iso luola. Joo, täällä loppuu reitti tähän. Täällä ei, mä menin sitä niinku vähän niinku katon läpi, siinä näkyy se reitti, tai pitäis näkyä. Joo. Aika pitkä range tässä mun mieks, mut... Kyllä. Shitin tyhjennyksen aika. Muta pois. Muta pois. Nature's gift pois. Taasko sulla oli semmonen? Joo, koppepi pois. Pommit voisin vaikka viskoa tonne jonnekin. Kupari ore 3, gold ore 11. Noki pois viskoa jonnekin. Mitäköhän sä menit läpi? Mä oon aika lähellä sinua, mutta mä näen mitään reikää. Me ei voi näyttää. Puop. Otin vähän faaldamaa, oikein kiva. Tästä läheltä. Ai siitä. Tossa on. Okei. Tässä on okei, aika iso. Isohko luola. Ai. Tässä on paskaa näältä. Pikkumata. Ai. Miksi se tekee nyt 50? Ai niinku... Obsidian Skullissa on vähän defense. Joo. Pois. No tuo on käyty. Tuo paikka. Täällä on jotain. Sitten pitäis kaivaa läpi, niin tuolla olisi kulua. Tuolla on jotakin. Tähän täällä on. Oi! Oi! Melkein pitäis pitää valikassa tää. Mikä? Tää huukki. Eikö sulla oo se? Jösses, miten paljon laavaa meidän päällä on. Vähän käsittämättömiä määriä. Tai siis se on vähän hankalassa paikassa. Pitäisiköhän sulla vaihtaa ihan... Tuo niinku toiseksi. USA-versiossa pitäisi tulla tota pikanäppäim erikseen huukille ja vinelle. Se olis kyllä hyvä. Ei niinku pysty sössimään sitä. Viekö se jonnekin? Kato vielä tästä näin. Oho. Kyllä tää jonne. Mitäs? Se on hirveen iso kulta esiintynyt. Onko se? Hei, tuolla on isompi luola tuolla takana. Tästä kun kaivas vähän matkaa, niin pääsis sinne. Oho! Passa paavanas naamaa eteen tommonen määrittäri. Kiva. Kiva. Tästä muuten pääsee läpi, mä luulen. Aha, vihreitä jalokiveä. Mikäs se on? Emerald. Joo. Mä syö tähän reitin. Täällä on... Ai, mutaa tippuu päähän. Näin, siinä on aika paljon kultaa kyllä. Owned. Di-di-di-di-di-di-di-di. Cavalry has arrived. Katohan. Mulla ei oo muuten ees heldit täällä vielä. Mitä eikö mukaan? Ups! Ho? Kannatti heittää se pois sit varmaan se Life Crystal. Millä se sieltä löytyy? Tuossa se on. Oh, yes. Tuossa on Man Eateri vielä kaiken lisäksi.
oikeastaan sillä kaksikin mä en itteriä tällä. Jeesus. Mitähän ne tykkää näistä pommeista, jos mä hän viskan tullu? No niin, nehän mun piti viskata. Tuohon ollut tarkoitus kyllä viskata. Oh, laava meni. File. File pommi on. Nehän muuten tota kuolee, kun siitä lähtee se kiinnittyvä maa alta pois. Niistä ei saa luuttia kyllä sillä. Eikö? Tässä on hyvä paikka viskon näitä turhaa paskaa. Niin mulla laava. Oho. Jos toinen ei oo vieressä. No joo. Onks tossa kenties no, vähän kulta? Onhan siinä. Joo, sinne dumpataan. Safiri ensimmäisenä. Blumps. Tää alkaa näyttää vähän paremmalta tää mun valikko. Joo. Just näin. Taitavaa. Laitan tähän vähän tätä. Mä meen kullan alite tästä, niin ei sortus niin pahasti. Joo. No sinnehän mä olisin kuollut laava. Kannattaako olla siinä eessä näköjään? Tää vähän kauempaa kaivais. Se sit lensi tonne laavaan tuo ettiin. Aha, siihen spawnas mä niitteli tuohon. Mm. Oh, nois. Mikä on huono idea? Mainata mutaa. Mikä on huono idea? Mainata mutaa suoraan yläpuolelta. Joo. Au. Mä perhana ei sinne olekaan mitään. Tien tällä tää laavaa on. Tää on tyhmä. Ihan episte. Ai piste. Tuolla sitä sisoluolla tuolla. Niin tuolla... Mennään tästä laavan ohi, eikä niin? Eikö sulla ole sen verran jotain shittia settiä tässä päässä? On, on, on. On tätä dirttiä. Pistetään vähän dirttiä tähän. Ei! Mä luulin, että... Joo, ei mitään. Mitä siellä riiltä? Kato normiluolla ottama. Jungleslaimi ja kaikkea kiva. Me ollaan varmaan sitä aika lähellä helvettiä. Varmaan ollaan, kun alkaa laavaa jolla. Aika paljon laavaa. Mm. Mä olin kahtovina tosissaan, että tää menee helvettiin asti. Ai niin, paitsi jos me ollaan vasemmassa laajassa, niin ei se välttämättä silloin yllä sinne asti, mutta... Mm. Pääsisikö tuolta jonnekin? Ison näköinen luola näissä. Kato, demoniittiore oli siinä. Joo. Heitän laavaan. Ei niillä yksittäisillä tee mitään. Ei niin, varsinkin kun mulla on vielä 79 paaria tyyli tuolla. Joo. Ota sit siihen. Ai minä ainakin sen. No, ota sitten sekin. Hyvä. Blup. Mm. Eikö se demonitti ore haijo, jos laavaskas? Meikö? Ei. No. Perkele. Thanks. Ei, kommenttia.
apua. Jössestä, mitenkä syvää tää on? Onko kellään havaintoa tästä? Tuolla on health crystalli tässä. Jössestä on ison näköinen luola. Uskaltaako tästä hypätä? Ai mulla on kuin 3 kultarahaa, ja sama. Ai. Arkku. No nyt on enemmän kultarahaa. Kato bumerangi. Dynamite. Waterbulking potion, healing potion. Anna mulle dynamite, mulla on jo 2 täällä. Ota tuosta. Okay. Siinä on sulle tota, myös torch, ole hyvä. Ja silver bar. Niille mietin mitään. Onpas täällä laavaa kivasti. Onko sinne kivasti laavaa silleen, että sinne kuolee? Joo. On. Just sopivasti. Mitä blinkruuttia minä perkele? Minä haluun. Mä tala. Noin. Blup. Kohta taas sipuut sinne, kun me houkuttelee lepakoita tänne päin. Jos ne tönäisi sut sinne laava. Mulla on kobalt sieltä, niin eivät tönäisi minnekään. Ai niin. Tästäkin varmaan uskaltaa hypätä alas. Uskaltaa. Wii! No niin, ei tällä mitään. Limoja vaan hyppi laava kohtaan. Mikäs tämä? Matterslide. Onko se näin pieni? Oli poloista. Ei se oli jossain kiven sisässä. Joo. No kävi vähän uimassa. No, virkistävä. Refreshing. Mulla pallo loppu tosta. Pallo. Derp. Missä meidän jungle on? Se meni jo. Jungle meni pois. Menti liian alas. No, tää on ehkä hulluinta koskaan. No niin. Se haittaa. Mä en jätä mutaa tai vastaan. Mä kun luurangot yrittää tulla perässä, että ei oikein onnistu. Se luolu. Samaan luolaan ylempänä. Joo. Viidakko musiikki palas kyllä mulle ainakin. Blumps. Hei, tuolla se meidän viidakko on. Jee, täällä. Junglevätti. No. Oo, sillä on pikku lima. Pinky. Se oli pink slime aikaisemmin, nyt se on pinky. Se on nyt pinky. Eikö se aina ollut pinky? Ei oo, pink slime on ollut. Aina. Ai. Siltä saa vähän rahaa. Tota... Minä haluaisin mennä tuonne ylemmäs. Pystykö me? Pystyhän me kun me. Paska. Eikö mun mennä tuosta seinän läpi voi mitä tässä nyt laittaa? Aina niin kätevää mennä seinän läpi tätä murasta.
On kyllä joskus päässyt kuule ihan suoraan poraamaan niinku dörtti. Oi niitä aikoja. Aha, parista topo. No inventaari on näköjään täynnä. Hmph.